Seuraavaksi haluan yhdistää tasoja ja se tehdään tällä tavalla. Nyt meillä on kaksi lehteä, ne on molemmat eri tasolla. Ja kun valitsen tämän ylemmän ja oikea klikkaan ja valitsen yhdistä alas. Tämän jälkeen nämä molemmat lehdet ovat samalla tasolla. Jos haluan nyt muuttaa jommankumman kirkkautta, en voi sitä enää tehdä ilman valintaa. Eli jos menen nyt muuttamaan valotusta, se koskee näitä kahta samanaikaisesti. Jos haluan ainoastaan muutella tämän toisen lehden, käytän sumea valintaa eli taikasauvaa. Se toimii siten, että sillä valitaan kaikki saman väriset kuva-alkiot. Nyt tämä toimii niin kuin pitääkin, eli raja-arvo on säädetty niin, että kaikki vihertävät pisteet valitaan. Jos muutan raja-arvoa pienemmäksi, vain osa tästä lehdestä tulee valituksi. Ja kun raja-arvoa suurennetaan, niin kaikki pisteet mahtuvat mukaan.